Eli nyt ollaan täällä jäätävän harjoituksen pelikeskuksessa, mistä tätä harjoitusta me ohdetaan. Meillä on käytettävissä tämmöinen harjoitusjohtamisjärjestelmä, kutsumme sitä pelialustaksi, jonka kautta jaetaan etukäteen aikataulutettuja syötteitä näille harjoitteleville organisaatioille. Meillä on yli 20 pelipaikkaa, eli toimipistettä, jossa nämä harjoittelijat ovat. Harjoittelijoita kaiken kaikkiaan on lähes 400 henkilöä, eli aika laajasta harjoituksesta on kysymys. Nyt ollaan siinä tilanteessa, että edellisten päivien aikana säätila on muuttunut. Olemme seuranneet sääraportointia, kuinka idästä päin tulee vakava myrsky ja jäätävän sateen sääilmiö. Ja nyt harjoituksen ensimmäisenä päivänä täällä eri toimijat harjoittelevat tilannetta, että mitä tehdään, kun sähköt rupeavat tippumaan pois. Kuopio on vielä tuolla kohtaa. Viitostie on vielä liikennettävässä kunnossa ja Kuopio jollekin alueelle tulee sähköä, mutta jo osas tuota läntisemmältä puolelta Pielavedeltä Karttulasta niin on sähkö. Nyt tietenkin on se kysymys, että onko meillä sitten mahdollisuus saada, että jos tota niin tuo Kuopion vesi ei tarvi niitä omia varavoimalaitteitaan kaikkia, niin... Joo, just niin tuota, ympäristöjohtaja selvittää tuota. Joo, se on. No niin, ollaan Kuopion kaupungin johtokeskuspaikalla, jossa on varavoimajärjestelyt olemassa. Meillä on kaupungialueita jo Nilsiää, Juankoskea, Riistavettä, Vehversalmea ja osin kaupunkialueellakin on jo sähkökatkoja olemassa. Tällä hetkellä priorisoidaan muun muassa varavoimageneraattoreiden siirtämistä ja varavoimajärjestelyiden ja varalämmittimien siirtoa. Kun meillä ei tilannekuvaa ole, niin kysyä tuolta kaupungin johtokeskuksesta, että onko tieliikennessä semmoisia ongelmia, että me saadaan tämän liikkumaan tavallaan. Siinä tässä on. Tilanne on tällä hetkellä, että ikäihmisten selviytymistä on alettu turvata, varsinkin kotihoidossa siten, että heitä siirretään vähitellen evakuointikeskukseen ja siihen liittyviä valmiuksia on nostettu. Tilanne on sellainen, että Savo-maan verkon osalta nyt valtaosa sekä tätä 110 kilovoltin alueverkosta ja sitä kautta myös jakeluverkosta on sähköttömänä ja sähköttömiä asiakkaita noin 80 000. Tällä hetkellä meidän tilanne on se, että korjaustoiminta on lopetettu ja odotetaan tilanteen rauhoittumista maastossa ja aloitetaan sitten paremmissa olosuhteissa korjaustyöt. No niin, nyt on jäätyväharjoituksessa päästy toisen harjoituspäivän aamupäivään ja harjoitus etenee kovalla vauhdilla. Tämä harjoituskalenteria siisimme viikolla eteenpäin, eli elämme sitä aikaa, jossa jää on vihdoin sulanut, valoa on näkyvissä ja nyt vihdoin päästään raivaamaan tiet, päästään aloittamaan sähköverkkojen korjaustyöt ja matkapuhelinliikenne, teleliikenne, internetyhteydet alkavat pikkuhiljaa myös toimia. Tällä hetkellä tilanne on sellainen, että alkaa olla valoa näkyvissä. Olemme saaneet palautettua 110 kilovoltin yhteyden Haapaniemen voimalaitokselle ja voiman tuotanto siellä on käynnistetty. Voimalaitosten ylösajo on alkanut. Arvioitu lämmön tuotannon aloittaminen 12 tunnin päästä ja sen jälkeen sähkön tuotanto saadaan aloitettua 24 tunnin päästä. Ollaan saatu resurssit katsottua, kuinka paljon kantaverkkoyhtiöllä on nyt palvelutuottajia käytössä. Korjaustoimintaa ja ollaan priorisoitu niitä kohteita, mihin ekana sähköt ruvetaan laittamaan. Ja yhteistyötä haetaan kovasti nyt verkkoyhtiöiden kanssa ja varmaan tuossa päivän mittaan niin teleyhtiöiden kanssa käydään keskustelua, että kuinka niitä sähköjä ruvetaan palauttelemaan. Että kova pöhinä tuolla maassa tällä hetkellä ja uskon, että tästä pikkuhiljaa tullaan selviämään, mutta useita päiviä vielä menee ennen kuin kantaverkko saadaan kasaan. Ja sitten siitä vielä eteenpäin jakeluverkot ja muut, että kuinka ne saadaan kasaan, niin tulee viemään aikaa. Sähköjen palautustyöt ovat käynnistyneet tällä alueella. Meillä on kaupungilla määritelty palauttamisjärjestys näille kiinteistölle. Hoivalaitokset, tuotantokeittiöt,
ja koulut ja sen jälkeen muut. Tietoliikenne- ja matkapuhelinverkot ovat palautuneet, ollaan saatu muutakin viestintää nyt aikaiseksi kuin virveviestintää, ja se on helpottanut tiedonkulkua myöskin sisäisesti kaupungissa huomattavan paljon. Tilanne etenee siten, että kun saadaan vihdoin noille meidän kouluille ja muille rakennuksille sähköt, niin kaupungin palvelut ruvetaan palauttamaan sitten suunnitellun mukaisesti ja työntekijät kutsutaan töihin. Ollaan varauduttu evakointikeskusten purkamiseen, liikennevälineitä varattu, ruokaa järjestelty ja henkilökunta uudelleen allokoitu, jotta ihmiset saadaan takaisin omiin asumisyksiköihinsä ja kotiin. Harjoitus on ollut hyvin opettavainen. On otettu uusia työkaluja käyttöön. Meillä esimerkiksi krivaattia ei ole ollut aikaisemmin käytössä, ja harjoituksen aikana on ollut hyvä tilaisuus perehtyä, miten krivaat toimii. Olemme myöskin käyttäneet virveä tehokkaasti ja meidän normaalia toimintaa laajemmin. Meillähän virve on ollut käytössä oman yhtiön ja meidän urakoitsijan välisessä liikenteessä, mutta ei näin laajasti niin kuin tässä harjoituksessa. Ja tässä tämän harjoituksen aikana on jo joitakin käytännön asioita tullut esille, jotka vaativat tarkentamista ja ehkä toiminnan kehittämistäkin näin mittavassa harjoituksessa toimittaessa. Joo, harjoituksessa on tehty tietysti koko ajan seurattu sitä, että mitä asioita löytyy. Pyrimme keksimään niitä kehityskohteita. Toki pyrimme löytämään myös niitä asioita, mitkä organisaatiolla on erityisesti jo kunnossa tässä ollut. Tietysti ehkä merkittävimpänä on se, että on organisaatioiden välisten verkostojen tunnistaminen erittäin tärkeää. Kenen ollaan yhteydessä missä vaiheessa sekä viranomaisten että yhtiöiden välillä. Tehtävien priorisointi on hyvin merkittävä asia sekä organisaatioiden sisällä että organisaatioiden välillä. On korjaustehtäviä, on pelastustehtäviä, on virka-aputarvetta, niiden pyyntöjen välittämistä eteenpäin, varavoiman kyvykkyyksien ja varavoimakoneiden määrän arviointia. Nämä on hyvin merkittäviä asioita. Viestivälineiden tekniset ominaisuudet sekä viestivälineiden käyttö, sen osaaminen, harjoittelu, se tiedettiin, että nämä nousee tässä harjoituksessa merkittävän asian. Ja tämä kyllä konkretisoitunut tämän harjoituksen aikana erittäin paljon, eli viestivälineiden kyvyt ja niiden käyttö. Ja viimeisimpänä, vaan ne vähäisimpänä tietysti, on yhdenmukainen ja keskitetty viestintä kansalaisille. Kansalaiset kuitenkin on julkisen tiedon varassa. Kunta, kaupunki tiedottaa heitä, Yleltä saadaan jotakin. On myös paljon muuta mediaa ja siellä tulee lähdekritiikki, tietysti pitää aina muistaa. Nämä on niitä merkittävimpiä löytöjä, mitä olemme tässä harjoituksessa saaneet esille.